uskomaton, et majesteetin vangin ne tois konnat. Mä tänne riensin ottamahan selvä, ja kuninkamme vaaraton alän. Mit näänkään, tuoko mies, min piti kuolla, kun hirven salassa ol ampunut vapaan luona kuninkaan. Niin tahdon. Rikoksen mä unhoitin. Hän armon sai. Vaan kuningas, mä huomautta tohdin, et laiton tuominneet täysikäisnä. Sa majesteetti vasta anta armon. Oi kun unhotin me molemmat, et varttu kuninkaankin lapsen ikä, kruunua kantain varhain kypsytään. Iästä mikä puuttuu, senhän korvaa ylevä sielu pelin miehekäs. Ken kieltäiseltä kruunun jalo lahjan, kun siitä vaan hän tahtoo osan saada. Viisaasti lausui majesteetti. Oi Hurn, jos lasna ainen nöyrinä totellut. Miehenä neuvojanne kunnioitan.